videota Kanadasta. Tämä on niinku avohakkuuta, vaikka ne täällä sanoo, että selective cutting. Tässä niinku jätetään vaan nuo kuiturunkoset pystyyn ja otetaan sitten oikeastaan kaikki muut pois. Täällähän saa niinku tukissakin olla 50% suunnilleen lahoa ja no kuivajaisetkin kelepaa tukiksi. Tuossa olisi tuommoinen maapuu tuossa kouran lähellä, mutta ei sitä tämmöisellä paksulla kinoksella oikein nyt saa irti sillä, että ei kone kärsi, niin mä en tiedä kannattaa noita kaikkia. Tähän mä nyt homma. Ei saa haapelaan. Toivottavasti siellä on vielä ketjupaikalla. Niin ja miksi se ei pelaa saha? On tuo edellinen runko vielä tuolla käsittely. Täällä menee muutenkin nämä painomitalla, niin ei oo sillä kuutiollakaan väliä, vaikka ajat nuo rungot väärinpäin. Ja kuivajaisethän kelepaa täysin tukiksi niin kuin alusta loppuun, kunhan se ei oo vaan laho, niin tää on kaatunut toiselta puolelta. Niin julmemman kokoista puuta, varmaan 30 metriä pitkä. En tiedä kuinka paljon lie kuutioita, mutta paksuus justiin näkyy yltävän laippa läpi. Tehdään tupla vastasahaus siihen ja toivotaan, että se lähtee oikeaan suuntaan. Tuossa oli äsken tänään niin 3,8 kiinno kuivajaiskkuusi. Kouranahan tässä on tuo H7. Lähtihän se oikeaan suuntaan. Niin H7, mä en ymmärrä vaan, että miksi siinä on yläkarsimaterät on lyhyemmät kuin alakarsimaterät. Onko se niinku Ponsse joku yleinen juttu vai mä en niinku ihan ymmärrä. Mut joo, se aina välillä pottaa näitä isoja kourasta, kun ne ei pidä ne yläkarsimaterät sitä kunnolla kiinni. Ja se on Larke. Larke on 508 pitkä ja sitten kun se menee tarpeeksi pieneksi, joku olikohan 44 senttiä tai jotain rajaa, niin siitä tehdään sitten 7,62 pitkää tukkia melko julman pitkää tuo tukki täällä. Tuo latva meni poikki, mutta siltikin niin se oli melko pitkä. 2800 kuutiota ja latva meni poikki. Tuommoinen vahingossa työnsin tuonne. Vähän nostetaan paremmin. Ja on melko julmaa puuta. Mä oon hakannutkin tässä niin viime ajat niin pikkumehtiä, samankokoisia kuin Kuusamossa. Mutta nyt niin viimeinen leimikko ennen kelirikkoa, niin tämä on sitten välillä jyhtyä kuivajäästä ja pientä balsamia. Tämä on niinku balsamia, mitä tässä näkyy nämä. Täällä on niinku puulajeina balsami, Douglas firri ja kuusi. Niinku paljon enemmän kuin Suomessa näitä kuusilajeja. Nämä kaikki näyttää kuusilta, mutta tuossa pitää niinku rungosta tunnistaa. Tää balsami on niinku vaaleampaa puuta kuin siitä ei mahda tulla kahta leikläntiä. Riittäisikö mitään, kun se on mennyt poikki? Nämä on tosi heikkoja nämä balsamit. Justi riitti. Niin. Joo, siis tosiaan 3 puulajia ja tää balsami on tämmönen niinku harmaa. Siinä on semmosia syyliä pinnassa, jos menet ulkona katsomaan. Siinä on niin paljon hirveänä pihkaa tässä puussa. Heikko puu. Sitten on firri, joka on parasta puuta. Ja niitä on harvoin täällä näin pohjoisessa. Ja
Sitten ihan kuusta tuossa on hakannut niinku pääosin on hakannut pelkästään kuusta. Isoin kuusi tähän mennessä on ollut joku 5,5 kiintoa, mutta ei semmosia niinku saa enää kuutioitua järkevästi, kun ei tämä koura on pikkusen liian pieni semmoselle. Konehan niinku on normaali skorpioni, tämä ei oo edes King-mallin skorpioni, niin sais se niinku olla se King-malli tänne. Tää näihin mehtiin, mitä välillä on, mutta ei ne aina näin isoja on ne metät. Tosissaankaan niinku tuossakin mitä hakkasin semmoista kuusiharvennusta viimeiset 5 viikkoa, niin se oli no ei tuosta tukkui. Se oli 130 litraa, kun se oli keskikoko. Ei ne nyt niinku aina mitään valtavia. Mikähän täällä on? Saiskohan tuon kuivajäisen tuolta? Melko värkkäystä niinku kaivella niinku eilenkin, kun siinä oli semmosia 80 sentin kuivajäisiä, joita ei saa sahalla poikki. Ja sitten kun niistä ei pääse yli, niin melkoinen värkkäys oli niinku eilenkin niitten kanssa tossa. Mitä mä sain siinä 270 kuutiota, kun mä sain kuitenkin kassaa siinä, kun keräilin niitä kuivajaisia ja pystypuita. Ei varmasti jaksa nostaa tuota. Tämä on niin laho, ettei tästä oo mitään ottaa ennen. Mutta joo, ei oo tullut hirveänä niinku kuvailtua tältä näitä työhommia, mutta ne on tehnyt niinku aamuviikossa 10 päivää ja sitten iltaviikon, ei 10 päivää, 10 tunnin päiviä 4, 5 ja sitten tämähän laho. Tää kuivajäänyt. Ei, no tehdään tosta smalliko siihen varmaan. Lepää lahoakin enemmän. Siis sitten iltavuorolla 4 päivästä on tehnyt ja mä viimeiset niinku 6 viikkoa ollut iltavuorossa, kun Dustin ei rupia tekee aamuvuoroa ja mä oon Dustinin kanssa tällä koneella, niin no, mä oon tehnyt sitten 4 päivästä viikkoa ja viime viikolla olin 2, kun oli koneen siirto ja sitten torstai mulla oli kysytty vapaaksi, kun me lähdettiin Revelstokeen, niin se oli aika lyhyt viikko tuon kierro. Ei ainakaan Lakelandille panna tuommoista. Mikäpä täällä tää on niinku paljon vapaampaa ollut tää homma. Ite on tykännyt, kun ei oo niinku työhönmenoaikoja varsinaisesti. Kukka ei kyttä. Sä voit mennä töihin silloin, kun siltä tuntuu. Et ei oo niin justiin. Mäkin niinku yritän mennä 4. Mutta oikeasti milloin mä oon 4 täällä ollut, niin ne oli ensimmäiset päivät muutama. Ja sitten kun se rytmi kääntyy, niin no mä oon 3 lähtenyt. Tässä on niinku tunnin työmatka. Mutta sitten kun käyt tankkaa auton ja mottoa, polttoainetta ja kahvia haet siinä, niin ei sitä ole 4. No tänään oli 20 yli 4 tässä työmaalla, että en nyt hirveän myöhässä, mutta niinku aivan huippua, että sillä niinku voit mennä silloin töihin, kun oma aikataulu on paras. Niinku aamuvuoroon mä lähdin niinku joskus 5, joskus 6, joskus 7, että no se on niinku tosi rentoa. En tiedä, vaikea palata niinku Suomeen metsäkonehommiin, kun täällä on niin rentoa tämä aikataulu. Vitsin kuivajäin, en mä saa tuolta ja ne pitäis kerätä pois nuo kuivajaiset kaikki.
minä tiedä, se mahtaa olla niin palaasinakin tuolla, että en mä tiedä. Melko, noin paskoja ne on kuivuja. Mutta niin aivan hirviän rentoa. Ja täällähän niinku työmatkat maksetaan. Ensimmäinen tunti on ilmanen, eli käytännössä niinku puolen tunnin yhtäsuuntinen matka päivässä, niin se pitää ajaa ilmaiseksi, mutta kaikki pidemmät matkat kun maksetaan. Ja tuossa mulla oli 3,5 tunnin työmatka päivittäin, niin siitä sai 2,5 tunnista palaakaan ja meitsi teki siellä 7-9 tunnin päiviä, niin kokonaispittuuspäivällä oli se 12 tuntia suurin piirtein, 11 tuntia sai maksua ja se oli niinku semmonen, se oli aivan rento homma. Ei sinänsä haittaa se ajaminen, vikiä ja köpiä kuunnella siinä ja ajella menemään. Hyviä isoja, tai no hyviä, mutta isolla tiellä uudella autolla. Niin ei ihan tykkäsin, ei ollut mitään moittimista siinä työmatkassa. Nyt on enää 60-75 minuuttia tämä työmatka tosiaan. Tämä on niinku lähellä. Mä eilen tekin pitkän päivän, mulla oli 11 tuntia koneella ja matkat päälle, niin se oli 13 tuntia, mutta kelirikko painaa päälle, niin pitää nyt tehdä näitä tunteja, että saapi vähän loppupalakkaa isommaksi. Lomiahan täällä ei meille sinänsä kerry, että ne maksetaan niin joka päivä pois, että vaikka palakka on niin parempi, niin minä en tiedä, sitten kun Suomessa saat lomia ja pekkasia, niin onko se sitten varsinaisesti parempi, ja sitten kun ottaa lyhyaikaisesti täällä, niin veroprosentti on 29%, niin pikkusen se vetäsee sitä palakasta siivuun se, kun semmosella veroprosentilla teet, niin aivan hulluna. Mutta niin, en tiedä, kyllä tällä silti niinku pienemmällä konetuntimäärällä, isommalla matkustustuntimäärällä saat niinku kätteen sillä veroprosentilla enemmän. Mutta se ero ei hirviänä ole, kun mulla oli kuitenkin neuvoteltu palakka kohtuu hyväksi Kuusamossa ja edellisessä firmassa, ja oonhan minä kuitenkin niinku 9 vuotta hakannut, että kyllähän mulla niinku kokemustakin löytyy ja pitää se palakka ollakin niinku kunnossa, että en mä millään niinku tessipalakalla lähde ajamaan motoa Suomessa. Että jos jollakin kiinnostaa, niin tessipalakalla en lähde ajamaan motoa. Että jos tessipalkkaa tarjotaan ja ylitöitä ei makseta, niin minä menen tänne töihin. Että onhan täällä nuo harrastusmahdollisuudet itselle niin paljon paremmat. Täällä kuitenkaan ei katsota niinku pahalla moottorikelkkailijoita, vaan hyvällä, ja ei katsota noita päriseviä vehkeitä niinku ylipäätänsä ei kukka kato pahalla. Että sä saat rauhassa tuolla ajella niillä vehkeillä ja ihmiset hymyilee, ja tästä kyllä varmasti tulee Lakeland. Miksi se ei anna ehdottaa tästä? No ei, se on kyllä 10 millistä kiinni. Ei kun millistä kiinni. Mutta niin se on kyllä hyvää, vaikka turvallisuustilanne ja kaikki, niin onhan täällä semmosia sekopäisen olosia ihmisiä tuolla kadulla paljon enemmän. Niin kuin semmosia hörhöjä, huumehörhöjä, kodittomia ja semmosia, mutta niin, en tiedä. Itse on viihtynyt ihan sikaa hyvin täällä. Toki nyt viimeisen 3 viikon aikana jonkun verran ollut koti-ikävä Suomeen. Ihan niin perhettä ja yleensä näkee ihmisiä ja tällainen. Niin ollut kyllä sillä ikävä. Mutta niin, en tiedä. Menkö kesällä takas, sen näkee sitten. Mutta niinku hyvä firma, on viihtynyt ja työauto sai ja saapi käyttää omiin ajoihin. Ja kyllähän täällä niinku suomalainen metsäkoneen kuljettaja, niin se on ihan parhaasta päästä. Että kyllähän nuo kanadalaisten niinku touhut pikkusen niinku aina ihmetyttää, että mitä ne niinku tuolla touhuilee. Mutta se on vähän, kun ei ole koulutusta ja pannaan metsäkoneen rattiin, niin ei se ole aina hyvä yhdistelmä. Se on arvostetaan suomalaisia metsäkonemiehiä. Heti muuten kun mä kuvaan videoa, niin mun mielestä mä teen melko huonoa jälkeä, että tuostakin tuo kuitu pyörähti tuohon pikkutukkien kanssa sammaan, ja nehän tosiaan otetaan
11 senttiä asti. Mutta tämä oli balsamikuivajainen, niin se ei kelpaa tukiksi. Mut niin, joo, semmoista mietteitä. Onko niin joka viikonloppu 2 päivää tullut ajettua keleikalla melkein siitä lähtien, kun mä tulin. Mulla on ollut 1 vapaa viikonloppu sen jälkeen, kun tulin joulukuun puolivälissä, ja mä oon täällä ollut nyt niin reilu 3 kuukautta, että ei siinä niin hirviänä ole levähetty. Sitä on mentykään kerta tänne tultu, ja eikö mukaan pitempää pittuutta saatavilla? Kyllä mä olisin halunnut tosta tehdä sen pitemmän, ei väkisi. Mutta niin. Ihan hyvin on tottunut tää Ponsseen. Mullahan 2 päivää meni opettelussa, en oo ikinä ajanut. Ja sitten kai sitä tottu. Paljon nopeampaa tottu mitä aattelin. Onhan tämä semmonen seläryskäjä, mutta en tiedä. Aivan huippu näkyväisyys ja aivan huipusti suojattu nuo kouranletkutukset näissä. Ei niinku. Mutta on sitä kyllä vaihdettu letkuja enemmän kuin jontikkaa viimeisen 8 vuoden aikana. Ja mä en tiedä miten. Varmaan just tiesä päässä ne letkut, vaan tuntuu, että on sitä niinku aika paljon ollut sitä letkuhommelia täällä loppupeleissä. Kaiken näköistä letkua. Tämä niin on toinen kone, mitä aiemmista vanhaa 220 jonti Ponssia täällä, ja tämä on 2022 vaikka kolo. Pikkusenko pyörii havuja renkaassa, kun Lassi ottaa kiinni. Mut joo, siis tää on 22. Miksi mä tämä edes kai? No ei sitä voi. Niin, joo, en tiedä. Semmonen vielä ois. No mä luulen, että tää on viimeinen viikko töissä. Revelstockissa kävin Big Ironissa, niin meni telaama tosta kiristin poikki ja hipsasi kallio, mulla ei sitä oo vielä. Sekkat oli tänään tiputtanut jäähytysnestettä kärryyn. Mä en tiedä siellä oli niin paljon kiviä sillä Revelstockin reitillä. Siellähän niin ei ensimmäisen 2 kilometriä ollut lunta. Mä jättiin 2 kilometriä sulalla maalla aina kun mentiin. Niin toivottavasti ei ole syylläri lentänyt joku kivikö. Nestettä tiputtaa siltä pohjapanssarin päältä ja nosti lämpöä kaiken kärrystä pois. Niin onhan se vanha kelekka niin jonkun verran enempi siinä sitä niinku huolehittavaa ja laakereiden kunto ja tuommoinen. Sivulle päin kaatumalli täällä olisi varmasti parempi. Mä oon yleensä tehnyt. Mutta näitä isoja puita mä en jostain syystä halua kaataa sivulle. Se on mukavampi kaataa ne eteenpäin. Varmaan niinku tottumiskysymys tai mitä on Suomessa on toiminut näiden kanssa, niin Metsi on aina kaatanut nämä eteenpäin. Toki kun on tukin mitattu 762 on tuo pitkä, niin se ei ole sillä hyvä kaata eteenpäin, kun se syöttäminen on vähän. Ahan tuo 762 tossa on se vissiin tuo on pikku. Semmosta. Tässä on ihan hyvä mehtää tässä alhaalla, vaan kun käypi tonne ylemmäs, niin mehtä huononee. Enempi tuulenkaatoja ja tai no en minä tiedä, on tässäkin kyllä tuulenkaatoja, mutta on tää niinku muuten ehkä paremman kokosta ja paremman kokosta ainakin. Tossakin ihan hyvän kokoinen balsami tossa mun eessä. Onpa pikkusen iso pahka, onhan tuo täynnä niinku, tai siis ei tuo nyt iso, mutta onhan tuo täynnä pihka. Jos on pihkapahka, niin sitten se on iso pahka. Niin. Nämä tulee havut sylle. Katsotaanpa, mitä arvelette tämän kooksi. Sano nyt, mitä arvelet tämän kooksi. Just kun katsoin latvan, niin arvelisin, että 1,1 kiintoa, vaikka paksuus on 37 senttiä, niin et uskokaan, mutta tämän niin kuin koko on 1,1 kiintoa. Tämän pittuus on 7,6 ekatukki, 7,6 toka, se on 15,2 metriä pitkä tähän mennessä. Nyt se on 20,20 ja latva meni poikki. Sen koko oli 1060 litraa.
Aika hyvin arvioin kyllä. Tuleeko no sylliin no havu? Minä näkyy pyörähti pois. Mut joo, siis 1000 litraa tonkopaksunen puu. Se on niin hemmetin pitkä. Yleensä täällä on nämä vanhat metät, nää hirviän pitkää puuta. Niinku, tuo kyllä. Se on kyllä ihan hauska juttu. Surkia maapuu. Meitsi vois tehdä siihen muuten kasatua. Tuo maapuu estää sen, että mä en voi tehdä siihen kassaa. Tuokin meni poikki. 375 litraa. Varmaan tehdä toiselle puolelle kasat, kun tuo maapuu on tuossa eessä. Mun taas varmaan alkaa syömäänkin, mutta tehdään nyt vähän aikaa. 508. Tuo on kyllä kieropalsami. No tuo on vähän niinku kuivakin. Sinä vihiriä kyllä laattossa, että kai se niinku tukiksi vielä menee, kun se on vihiriä laattosta. No ei se mikään suora on. On tukkikassa silti. Otetaanko me tuo pois? Otetaan, se on vähän eessä, kun tossa on tuo maapuu, niin pitää se ottaa pois. Se saattaa sitä tulla tukkiakin. Tulee. Joo, siinä on makian kokoinen kuusi. Mä ymmärrän, miksi nämä kaikki kuuset on kuollut pystyyn tässä metässä. Tääkin on niinku kuivajaini. Aivan hirviän pitkä. Tämähän tuo on pitkä. Varmaan 26 metriä. Sehän tietenkin menee poikki, niin ei me nähdä sitä todellista pituutta. Mene nyt mitalle, Pons. No siinähän on melkoinen. Mihin mä tuon nakka? Tyhmää tää mun kasasuunnittelu kyllä. Se suttu. Mut niin. Se oli pitkä. Hirviän pitkä. Siitä balsamia nuria.
Tervetuloa taas uudestaan videon pari. Ollaan seuraavassa päivässä. Niin kuin näette, mettä ei ole kovin isoa. Ja meni varmaan Kanadan ajan 3 kuukauden ajan toinen ketju maahan sahattuna. Tai niinku tylsäksi. Et poikki on mennyt muutama, mutta tylsäksi ei mennyt. Täällä ei ole kiviä tällä maassa. Niin täällä ei hirveänä mene ketjuja. Ei mulla muutenkaan mene viikossa Suomessa mennyt ketjuja kuin 1-3 per viikko. Et mä oon aika hyvä ketjuille. Kun ei tuu saattua hirveän paljon maahan, niin silloinhan niitä ei mene. Aika makeen kokoinen toi powerlinja tossa. Sähkölinja. Powerlinja. Mennään Englantia ja Suomi sekas. Tuolta me tultiin joen takkaa, tossa on pikku joki välissä. Mä en ymmärrä miksi tuo tie kiertää niinku 6 kilometriä, kun tästä on Linnuntietä 500 metriä sille tielle. Säästäis niinku 5,5 kilsaa. Vois tehdä tätä sähkölinjan reunaa sen tie ja sitten siltä vaan tuohon niinku tuolla oli. En mä tiedä, totta se oli valmiit. Niinku semmonen. Oi onko tää kuusi? Ei kyllä se balsami. Välillä pitää katsoa niinku nuori kuusi ja nuori balsami, niin ei niinku hirviänä meinaa tunnistaa, että kumpi on kumpi. Niin vähän kahtomista. Onko miten muilla on mennyt siellä? Päivä! Ite teki YouTube-videoa Big Ironista. Mä oon nyt tämä viikko siihen, kun eilenkin niin tuli matkojen kanssa työpäivä pittuaksi 14 tuntia, että se oli toiseksi pisin tällä Kanadan aikana, kun on break-up coming, niin eva kelirikko tulossa, niin pitää tehdä nyt tunteja vielä tällä viikolla, kun sitten se voi olla, että ei ensi viikolla enää töihin menemistä, ja sitten kun minä kuitenkin haluan lähteä sinne roadtripille ja varmaan otan kelekan mukaan, niin pitää saada vähän palakkaakin ja tarviihan sitä Suomessakin rahaa, että pitää painaa kerrankin vähän töitä enemmän kuin ei oo sitä YTK-tukeakaan täällä kelirikko-aikana. Vaikka minä kylläkin oon Suomeen tulossa 3 viikon päästä. 3 viikon päästä tuohon kelekka-hommaan liittyen, niin kun käytiin Revelstokeissa, niin mulla on nestettä polttaa kärrylle sen Revelstoken jälkeen. Mä en tiedä mistä. Mulla jäi kyllä paisuntasäiliön korkki auki reitillä, mutta oisko se pitänyt tulla jo pois sieltä se neste niin kuin pohjan kautta, vaan se potti vielä niin kuin nytkin sitä elää pyörissä. Niin en ymmärrä, että mikä siinä on. Onhan se vähän 8000 ajettu kelekkästä, kun minäkin aika lujasti sitä käytän, niin on se aina semmoista niinku pikkuhuoltoa sillä, että ei mitään varsinaisesti rikki. Jotain laakerihommia ja tämmösiä saattaa olla ja kaikkia kuluvia osia mennä. Siinä on makeen kokoinen balsami, kun kaikki muut on tämmösiä risuja. Mä tyvelee, kun onhan siellä joku hemmeti poikittainen runko. Nakkaakohan ketjun pois. Toinen puu. Reitin 62 Lakelanttia vaan siitä. Ei taida tulla kuin 1. No. Toinen sitten Small 508 pitkä sitten. En tiedä näettekö te mitään, kun tulee niin mäkeä tähän. Mulla on ihan hytintä saatus päällä, kun tuli ketjulla. No nyt on. Joo, se polttoaineen lämpötilaanturi rikki, niin se piipittää koko ajan. Tai näin se koko ajan, kun välillä vaan kuittaat sen, niin se saattaa olla loppupäivän pois, niin kuin eilen oli. Mutta
on tuo pikkusen rasittava, onneksi se hirveän iso ääni ja kuvat musiikin isolle, niin se peittyy sinne taakse, mutta siltikin vähän rasittaa. Joo, tämä on pientä mehtää. Välillä jäätävä isoja puita ja sitten välillä tämmöstä risukkoa. Täällä on tosi vaihtelevia nämä metät. Tämäkin on varmasti niin, mitähän mä sanoisin. 200 vuotta vanhaa ainakin. Ylikin varmasti. Täällä on aika paljon hakataan myös näitä vanhoja mehtiä, mutta on täällä niitä vanhoja mehtiä ihan eri malliin kuin Suomessa. Ja Suomessa se metsätaloushomma on semmoista, että ihan varmasti hakataan kaikki vanhat metät ennen kuin tajutaan, että niitäkin kannattaisi varmaan joku säästää. Tää on muuten mänty. Vähän on soiru, niin tehdään vähän lyhyempää siitä. Niin. En mä tiedä. Suomalainen metsätalous ei se nyt mitään kauhean viisasta ole. Se on oikeasti tosi tyhmä. Siellä on kaikki kohta talousmettiä ja kuka haluaa liikkua talousmettässä kävelemällä, kun aurattu männikkö, niin kuka ikinä halua enää mennä kävelemään tai ulkoilemaan. Ne on pilalla lopullisesti ne metät. Ne ei meidän elinaikana tule enää koskaan semmoiseksi normaaliksi ne metät. Se on ärsyttävä. Siksi tympäsee välillä se Suomen mettätaloushomma, kun hakataan kaikki vanhat pois. Toki en tiedä sitten mikä olisi toinen vaihtoehto. No pitäisikö se joku aukkokielto, harvennuksia vaan saa tehdä. En mä tiedä, kun tämän selective cuttingkaan mitkä parempi systeemi, kun ei nämä tule ikinä kasvamaan nämä puut tältä alta, kun nämä on kasvanut tällä 200 vuotta yrittänyt kasvaa ja yhtäkkiä lähtee mettä päältä, niin ei nyt näistäkään tule ikinä isoja puita, se on nyt selvä homma. Mutta en tiedä. En tiedä onko se valtio mainostettaa ihreämpänä tätä hommaa vai mikä tässä on idea näissä selective cuttingeissa, vai onko se vaan, että nuo on niin arvottomia nuo puijut, että ei haluta niihin käyttää aikaa. En mä tiedä. Olisi mielenkiintoista tietää. Kyllähän nämä kuitenkin sillä loppupelleissä niin jälkijunassa on, kun ei nämä harvennuksia osaa täällä hirveän hyvin tehdä. Edes johtohenkilöt ei oikein tiedä, että miten tehdään metsähoitoinsinöörit tai talousinsinöörit ei tiedä, että miten niitä harvennuksia pitäisi tehdä. Normaali suomalainen metsäkonekuski osaa opettaa niitä metsätalousinsinööreitä vähän, että miten tehdään harvennuksia. Joo, en tiedä mitä tästä seuraavaksi höpöttelisi.
joo, mitä tulee niinku Kanadan elintasoon, palkkatasoon ja näihin, niin mitenhän se nyt sanois? Polttoaine halvempaa, asuminen samaa hintaista tai kalliimpaa, ruokahi, palkkataso on näin samaa hintaista. Jotkut tuotteet kyllä on kalliimpia, kuten juustot ja leikkeleet. Ja polttoaine on 50%, palkkataso on halvempaa. Palkkahan täällä niinku on mulla about 30% parempi kuin Suomessa, mutta jostain mulla on varmaan laskettu veroprosentti koko vuodelle täällä. Mulla menee 30%, ja sitten kun mulla on Suomessa asuntolaina, niin ei mulla siellä ole niin iso palakka kuin vero kuin täällä. Ja se menee vähemmän veroa siellä Suomessa. Että niinku kätteen jäävä palakaosuus ei ole kovin iso. Mutta palakka mitä mä täällä oon saanut, niin on vähän isompi, mutta pienemmällä tuntimäärällä periaatteessa, kuin enempi matkatunteja ja vähempi niitä työtunteja. Niin se on silti kätteen jäävä osuus vähän isompi ollut. Muutamia satasia isompi, vaan kylläpä minä oon aika hyvin saanut ne tuhlattua tuohon moottorikelkkailuun ja tuohon kulkemiseen ja kaikkeen semmoseen, että se on kallis harrastus, ja sitten kun ei ole tarkoituskaan ollut tänne tulla säästelemään rahaa, vaan ottaa kaikki irti tästä kokemuksesta, niin en mä pystys ylläpitämään tämmöstä niinku elintasoa Suomessa, että mä oon käynyt ravintolossa syömässä vähintään 50 kertaa varmaan. Pikaruokaravintoloita ja sitten ihan normaali ravintoloita. Käytiin Tomman kanssa Montanassa tossa yksi päivä ja onpa siinä korova tehdään tuli. Niin, käytiin Montanassa syömässä semmonen siisti pihivi, ripsi. Semmonen niinku kunnon ruokapaikka. Mikähän se on? Lännen ruokapaikka. Kertoohan se nimikin vähän. Oli kyllä ihan hyvät ruuat. Ja sitten niin, en tiedä mitä sitä tulevaisuudessa tekisi, että ajaisiko koneetta vai perustaisiko omaa yrityksen ja alkaisi tekee laskutuksella näitä konehommia sen verran, että elää, ja sitten tekee muuta hommaa, jos on. Kelkkahommaa meinaan. Ja ehkä jotain matkailuhommaa. En tiedä. Saa nähdä mihin se tulevaisuus vie, mutta yksi haave elämästä on täytetty, kun lähdin tänne kelekkailemaan. Että kyllähän mulla niinku kelekkailu oli ylivoimaisesti se päätavoite, ja tämä oli vaan keino, millä minä pystyn rahoittamaan sen menettämättä säästöjä. Niin toimi ihan hyvin. Varmaan plus miinus nolla tämä reissu. Samaan verran tilillä rahaa mitä lähtisi, niin silloinhan se ei huonosti ole mennyt. Ensimmäistä kertaa, no minä nyt vois sanoa, että ensimmäistä kertaa, tai en mä oo työtön, mutta ensimmäistä kertaa elämässä tavallaan työtön, kun otin Suomessa lopputili, ja sitten vaikka mulla on täällä tämä NS-vakipaikka varmaan, että saan minä tänne takas tulla milloin haluan, niin niistä en tiedä, että onko tulossa takas sitten kelirikon jälkeen, niin Suomessa on tilanne, että ei ole töitä. Niin, ihan mielenkiintoista. Uusi elämänvaihe. Ero vuosi sitten ja työpaikasta irtisanoutuminen vuotta myöhemmin. Niin, tai no samaan vuoden puolella. Niin. Siinä on yhdelle vuodelle melko paljon tapahtumia. Vielä samana vuonna muutto Kanadaan. Niin vielä lisää niin tapahtumat sille vuodelle. Että mielenkiintoista. Siinähän on joku männyraato. Ei tämä vaan tossa oikealla. Tämä. Nää on kyllä melko omituisen näköisiä nämä männyt. Runko näyttää niinku Suomen kuuselta. Sitten nämä on hirviä oksasia ja paskalaatuisia. Nämä männyt on kyllä niinku paskaa puuta täällä. Sitten ne istuttaa täälläkin niitä jonkun verran, vaikka se on ihan paskaa puuta. Pyöriiköhän noin tuolla linjalla? Tuo kyllä ihan väärässä paikassa tuo yksi Lakeland 762. No, käytetään sen verran ajokone. Nostetaan se. Pannaan ajokone tyytyväiseksi. Oi. Tuohon jos se. Pysy. Noin. Oho, vähän haapaa vasta. Mut joo.
vielä on päästä mettään käsiksi. Onkohan vastatuuli? No ei tuo nyt vielä niin iso. On tuo varmaan 800 litraa. Ja siinä on haara, niin saanko mä yhtään tukkia tästä? Lyhi on 508 tässä työmaalla. Haaraakin saa vähän olla tukissa, mutta kujissa ei. Onkohan se mitalla vielä? Toivotaan. Ei oo. On se, meppä nyt mitalle. Pikkusen jäi haaran perässä, ei pahasti. Ja oli tukkia koko puu. Älyttömän hyvä tukki. Tuo oli 700 litraa tuo yksi haara. Sitten on vielä tämä toinen 800 oli minun arvio, niin aika hyvä arvioima. 688 oli tuo äskönen ja katsotaanpa kokonaistilavuus. 810 litraa. Tosi lähelle arvioitu. Tuosta tommonen pikku palsami. Hädin tuskin tukkia tulee. Justiin 508. 106 on minimi läpimitta eli 106 milliä. Vähän yli 10 senttiä, että aika tarkasti kuitenkin ottaa. Sitä me vaan ymmärrätte, jos teet 762 ja senkin saa tehdä niinku siihen vissiin samaan paksuuteen, niin sitten teet sehän on aika paksu tyveltä ja latvasta tässä on 16 senttiä, niin se menee aika paljon hukkaan, kun se on niin paksu sitten toisesta päästä vaan. Mä en tiedä mitä ne siitä tekee, mutta jotenkin tuntuu oudolta. Sehän ohenee niin paljon niin pitkällä matkalla se puu, että se on. Tänään lähdin myöhemmin töihin, tosiaan puhuin siitä eilettäisestä vapaasta työajasta ja niillä vapaasta työajasta mä lähdin tänään tuntia myöhemmin melkein kuin eilen, kun piti YouTube-video saada tehtyä ja paria klippiä vaille se on valmis. Huomenna tulee Big Iron Shootout YouTubeen. Mitähän mä sanoisin? Kello 2 paikallista aikaa. Kello 23.00 Suomen aikaa. Toivottavasti vähän aiemmin ehditä illalla kattoo se. Mutta mitä se hyvää tässä siitä mainostaa, kun ei tämä video ennemmin tulossa kuin se, niin se on ihan turha tässä sitä videoa mainostaa. Mutta semmonen on tulossa. Oli kyllä ihan, se on ollut minun unelma se Big Iron ja muutenkin tämä koko reissu. Niin minä olen joskus Suomessa sitä miettinyt, että minä menen vetämään niitä zootteja, eli niitä kuruja Winterillä ja aina kun mä alkoin miettiä, että mä oon siellä tapahtumassa vetämässä niitä kuruja ylös, niin mulla nousi syke enkä mä saanut unta. Mä alkoin niin täpinöissä miettimään ja jännittämään sitä tapahtumaa, että isojen poikien kanssa ajamaan hulluja suteja ylös. Että kyllähän niinku turbokuru ei ole enää mikään verrattuna niihin sutteihin, että ei ne videolla anna niinku totuutta, että minkälaisia ne on ne. Oho, todellisuus niissä. Ne on aivan käsittämättömän jyrkkiä teknisiä, että sitä kun ajattelee, että se on vaan ajaa ylös, niin ei se oo. Siinä vaatii niin paljon ajotaitoa ja siellä niinku nähtiin se, että Caleb Kesterke ja Muskoka Freerideri, niin niillä on älytön ajotaitoa ja kokemusta ja kevyet kaksitahtikelekat hirveänä tehomäärineen, niin ne pystyy niinku hiljentämään paljon enemmän niissä tiukoissa paikoissa ja silti se jatkaa sitä matkaa, mutta nelari kun se tiukassa paikassa, niin se alkaa vaan sen jälkeen kaivamaan, niin sitten sitä et saa enää sitä vauhtia takas sen jälkeen, mutta tuommoinen 174 kaksitahti se kerää sitä vauhtia ja itelläkö oli kaikki muut oli varmaan. Mä veikkaan, että kaikki muut, jotka ajoi ylös, niin oli 174. Mä olin niinku pätkäkelekalla isojen poikien karkeloihin. Ja no vähän vajaa teholla, kun sitä kaksitahteissakin oli 240 heppaa ja tämmöstä. Mutta mulla on 260, 250, niin siinä ei enää iso ero oo 2 tahtia. Ja sitten kun painoero on kuitenkin 340 kiloa, niin se on aika iso. Menee muuten paljon paremmin tämä, siis paljon parempaa työnjälkeä tulee nyt
niinku ei ajattele, että mä kuvaan videoa, vaan jauhaa vaan paskaa ja tekee niinku normaalisti tekee. Mä en tiedä mitä mä alkoin eilen sekkoille ja miettimään jotakin sitä tekemistä, vaan ei sitä yleensä mieti, jos on 9 vuotta tehnyt, että mitä sitä tekee, mutta ja tulee huippujälkeä, mutta eilen mentiin ja se oli vähän outo se. Ei jos pitänyt asennoitua siihen, nyt mä alan kuvaa videoa. Heti meni jälki paskaksi. Kattokaapa nyt tossa mikä ihan hyvät kasat. Siinä on vaan ihan hirveänä. Lakelandissa T762 Lakeland 762 mänty eri kasassa. 508 palsami, 508 mänty ja kuitu. Ne saa olla samassa. Kaikki kuitut saa olla samassa. No nyt mä en pääse enää takaisin ylös. Oho. Välillä menee nappi sekaisin, kun pitää laittaa lukko päälle, niin meitsi ottaa tuon runkolukon pois päältä. Se ei oo kovin hyvä idea. Se ei hirviä vakkaa kone oo, jos ottaa runkolukon päältä pois. Muutenhan tämä Ponsse on pirun vakkaa kone. Tosi vakkaa kone kyllä, että ei voi moittia. Välillä olla vähän hiljaa, ei pysty keskittyä järkevästi mihinkään yhteen aiheeseen. Tuleekohan siitä? Tulee sitä varmaan. Eikä tuu. Ei, parista millistä jäi kiinni. Pisin kuitu on 62. Tähän on punaiset leimat tuolla puissa alla. Ei oo kukaan kertonut mitään ne. Oisko koealue? Onpa lahopallossa. Ihan laho. Mätää laho. No nyt se ei oo enää. Kuitu. Balsamipuu. Balsamikuivatainen muuten ei kelepaa kuijuksi. Se on poikkeus. On siellä varmaan muitakin, jotka ei kuijuksi kuin tukiksi. On siellä varmaan muitakin poikkeuksia. Mä mietin kun tulin tänne, kun olin ajanut monta vuotta IPC:llä ja sitten pitää käyttää taas jatketta. Ja sitten mä Suomessa aina mietin, että pitäisiköhän tuo käyttää jatketta, että muistuisi se. Ja en minä ikinä käyttänyt sitä. Ei sitä hakualue enää ikinä käyttää, jos on IPC. Niin, että miten se jatkee elämeen maahan. No, miten se jatkeen käyttö onnistuu, vaan ei mitään ongelmaa. Joskus unohtuu vähän ulos, mutta ei muuten, ei mitään ongelmaa. Turhaa miettiä. Kyllä sitä kun kerran on jatketta osannut käyttää, niin aina osaa käyttää jatketta. Ei se vaan unohdu se homma. On täällä pari mäntyäkin. Ois vaan pelkkää balsamia, niin tarvitsisi sotkea noita kasoja näillä muutamalla männyllä. CT62 tuonne. Siitähän tulee se pikkumallin tukki, vai ei mulla enää tilaa, kun mä niin tyhmästi tein nuo kasattu. Mihin mä laitan? Mä laitan tuohon ja toivottavasti ajokonemies huomaa sen, että se on paljon lyhyempi kuin on muu. Siellä on rajalinja, vaan kyllähän tuon tietää, kun tuossa on tuo sähkölinja. Siellähän se on. Ota balsam. Ei mänty. Välillä mäntykin näyttää vähän balsamin väriltä. Pikkusen ruskeampi, mutta ei, nyt ei tule enää tukki.
Ihan hyvä vaan mulle. Saa laittaa samaan kanssa. Otetaanpa parempaa videoa tuossa alempana kohta.